neljäntenä on numero 61 Kirsi Pollari ja Kirsi pääsee siellä kuittaamaan. Teija Kankaan nousee pykälällä ylöspäin tällä hetkellä. Kolmantena peräpitäjänä on Ritva Hyötylä. Ja näin Mia Kenttala, erittäin kokenut kuljettaja. Pieni mutta pippurinen ja sitten ajaa ulos siinä Terhi Valliin. Ja näin konetta Terhin ajokkia mahasta kiinni, eli näin kävi ja näin jatkaa täältä sitten vielä Ritva Hyötylä. Ja näin varovasti otetaan siinä keltaisen lipun vaikutusalueella. Ohittaminen ehdottomasti kielletty. Mikäli tuossa nyt keltaisen lipun alueella ohittaa, niin siitähän on yksi ainoa rangaistus. Eli painaa oikein mahtavasti Tania Pomia. Viidakolla painaa oikein mahtavasti Tania Pomia. Tania antoi sitten Mia Kenttalalle pikkuisen siinä vauhtia. Kärjessä kakkosena numero 23 Maria Kappala Mia Kenttalalle. Pientä väliä ja saman tien antaa pikkumäliä Ritva Hyötylälle. Ja näin lumpipalsta Leska viimeiseksi. No mennään. Ohi vaan. Ohi vaan. Mennä nyt. Ritva Hyötylällä 13 siinä Teija Kankaan. No niin, siitä vaan. Se meni jo tuossa lähdössä. Jotka pyydettiin jäniskelemistä, mutta valitettavasti sitä ei nyt tähän lähteä saa. Tähän väliin ei No niin. Mari Korkeakangas kolmantena. Tuo Sari Kattelus ei ollut tuolla viivalla ollenkaan. Ja näin ei jatketa puolikierrosta. Ajassa ensimmäinen kierros täytyy hetken kuluttua Riikka Halmin johdolla. Mennään Mia Kenttala. Tulee kyllä aika lujaa tuossa takana. Kolmantena. Ja mitä tekee sitten Sirpa Juur? Sirpahan muistaakseni viime vuonna tässä kaatoi oikein pahasti tässä. Niin se pitääkö löpöllä? No pitää pensaa. Lajat ei kerki. Ei tuossa jäänyt. Riikka Halma ykkösenä. Se oli kyllä Mia, joka kaatoi. Kolmantena ja Marilla kyllä on siellä ohjaamassa. Pian. Sisälle vaan. Hyvä. Varo. Kenttala kolmantena. Sirpa Juur neljänneksi. Ja Ajalla seitsemän. Sirpa Juur. Näin lähtöviivalla kaikki valmista naisten luokan finaalin 3,5 kierrosta. Sen jälkeen nähdään kuka on sitten tarkkaan naisten luokan valtio. Mia Kenttala, Kuusisto pitää ykköspaikkaa, Sirpa Juur kakkosena. Kolmantena on Riikka Halma, neljäntenä Maria Kattelus, viidentenä on numero 26 Maria.
Viidentenä tulee numero Marina, hyvä. Merisolan Kentala. Kuudentena ja kärkitänä Riikka Holma neljäntenä tulee Maria Kattelu, viidentenä Marina Merisola, kuudentena Mia Kettala. Ja kyllä Mia käskee nyt tuolta. Neljäntenä Maria Kattelu.